5. erä liikkeelle Kasilla ja tosiaan numerolla 254 juoksee Markus Hietanen, Lapin Lukko, joka viime vuonna oli tuolla SM-kisoissa 16-vuotiaissa kakkonen sekä Kasilla että 3 tonnilla. Ja nuo juoksut voittanut Joonas Rinne juoksee sitten täällä myöhemmissä erissä. Ja tässä erässä parhaat ennätykset ovat jo alle 1.55, eli Juha Järvelä on kellottanut urallaan 1.54.92, mutta ei tänä vuonna. Ja katsotaan sitten kuka joukkoa vetää. Ja Tontsa Kauppinen on ykkövuoro. 403 vetää. Hän on Pyry Sipilä, Sunteo IF. 202 tänä vuonna, 1.57,5 on Enkka. Näin Pyry Sipilälle hieman alle minuutin ensimmäinen kierros. Nyt mennään alle 2 minuutin vauhtia. Pyry Sipilä, Sunteo IF vetää. Neljä ykköä vielä jäljellä tässä kilpailussa. Seuraavana Tuomas Rouvali. Ennätys on parantunut 2 sentillä. Lisää senttejä varmaan halutaan. Ja Pyry Sipilä edelleen seulilla, kun Kasin 5. erää tullaan kohta maalin suoralle ja yleisö ryhtyy kannustamaan oikein kunnolla. Samalla kun mitataan pituustulosta siinä, niin todetaan, että Sipilä edelleen vetää. Kyllä, Pyry Sipilä sitten siellä 401. Juha Järvelä, Sunteo IF sinisessä paidassaan. Ja sitten JKU 117 Janne Kärnä. Ja Kärnä heittäytyy voittoon. Aivan, Kärnä.